Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja tervetuloa seurailemaan 9. Lego Indiana Jones läpipelujaksoa. Viime kerralla me päästiin täältä vaan Kingdom of the Crystal Skull Part 3 lävitte ja nyt lähdetään sitten jatkamaan seikkailua täällä kadonneen aarteen metsästäjien parissa, joten lähdetään katsomaan mikä on homman nimi tällä kertaa. Ja siis, tää on muuten ihanaa, kun kaikissa näissä niinku, maailmojen alussa on tämmönen latausruutu. Mä rakastan sitä, kuinka pikselöitynyt tuo viiva on. Se oli Wiilläkin jo noin pikselöitynyt, ja sitä ei ollut edes nähtävästi tähän PC-versioon saatu parannettua. Mutta joo, täältä tulee Indiana Jones, että hei, me saatiin napattua tää oletettavasti inkojen, tuo kultapatsas. Ja nyt me oltais sitten lähdössä Marionin perään, jotta me onnistutaan löytämään meille tuo kadonnut aarre. Eli liiton arkiota tosiaan tässä elokuvassa etitään. Meikäläinen hörppää vettä tähän väliin. Toivottavasti mulla ei ääni ole ihan maailman pahimmin painoksissa. Ja täällä ollaan me ollaan saavuttu tänne jonnekin. Mä en koskaan ole oppinut näitä paikkojen nimiä, koska mä en ole vaivautunut lukemaan niitä. Ja täällä on liikenteen ohjeita tai tää niinku, mikä tää on lennon, tai tätä voisi varmaan kuttua jonkun sortin lennon johdoksi, niin oli hieman mutta hieman ongelmissa, koska tuossa oli ampiaine, ja me päästiin laskeutumaan turvallisesti, kone hajosi, ja siitä lennonjohtoukosta ei kuulunut sen enempää sen koomin lol. Mutta joo, lähdetään sitten katselemaan, me ollaan täällä talvisissa maisemissa, ja tosiaan jos muistatte tämän paikan nimen, niin kommenttikenttään. Ja täällä tapahtuu tämmönen simppeli työnjako, että Jones lähtee hankkimaan Marionilta korua, ja tää toinen ukkeli yrittää saada korjattua meille mikä tää nyt on nimeltään, lentokoneen, koska se hajosi. Marion ei oo tosin kovin suostuvainen tämän korun kanssa, ja nyt tulee, tää on hieno, koska siis tällä varjullahan ne leikki siinä ihan oikeassakin elokuvassa, että se ei ollut mikään vitsi. Mutta tätäkin on taas hieman muunneltu tähän Jones 2, että nyt tää ukkeli onnistuu ampumaan jotain lasersädettä tällä ja murhaamaan kaikki omat kaverinsa. Ja meidän tehtävä on ottaa tuo alas. Okei, ehkä siinä oli taas tarpeeksi johdattelua tähän kadonneen aarteen metsästäjät episodiin. Tämähän siis, kuten sanottua, niin ei oo, tää on ehkä niinku, tämä tai Tuomion temppeli on kyllä niinku vähiten realistisia episodeja niinku niihin oikeisiin elokuviin nähen. Mutta eipä sillä sinänsä ole mitään väliä. Se on ihan hauskaa, että tässä on otettu vähän taiteellisia vapauksia ja leitelty justiinsa vaikka tällä Marionin korulla. Koska jos me tullaan myöhemmin tässä episodissa huomaamaan, että siis tuollahan on kyllä niinku kyky osoittaa valoa oikeaan paikkaan, mutta ainakaan mun muistaakseni siinä elokuvassa ei ihan heti ollut mitään laaseria. No se ei tosiaan, kuten sanottua, se ei haittaa yhtään, että tässä on otettu hieman taiteellisia vapauksia. Mutta joo, jos aloitellaan video sillä tutulla tavalla, kuten aina ennenkin, niin käydään vähän meitsin kuulumisia läpi, koska niistä te olitte tykänneet, että mä niitä kerron, niin minäpä nyt sitten kertoilen menemään. Elikkä tosiaan, tänään kun videota nauhoittelen, on tottakai sunnuntai, tai no en tiedä tottakai sunnuntai, jos mä voin nauhoittaa, että minä tahansa muunikin päivänä, mutta tänään on tosiaan sunnuntai, kun minä nyt nauhoitan tätä videota. Mulla oli eilen lauantaina isän synttärit, niin en silloin kerran oikeastaan mitään muita videohommia tekemään, kun nauhoittelin vaan sen, editoin ja julkaisin sen Crash-videon. Se on sinänsä hyvä homma mulla, kun mä yleensä aina kuitenkin nauhoitan valmiiksi videoita, niin sitten jos justiinsa sattuu joku tommonen tilanne, että ei just sinä päivänä pystyiskään niin kuin kuvaamaan uutta videota, niin aina löytyy kuitenkin jotain sisältöä. Ja tosiaan, mä tähtään siihen, että ehkä tulevina viikonloppuina tulisi vähän enemmän striimejä. Tänä viikonloppuna en ole vielä kerennyt niitä tekemään. Mä silloin perjantaina tein sen yhden Mario Kart-striimin, joka kyllä meni aika pahasti päin puuta, koska mä olin niin väsynyt, että mä en saanut mitään järkevää kommentointia aikaan. Mutta tosiaan, mitä on tänään sunnuntaina tehnyt, niin mä oon oikeastaan vaan heräillyt. Kirjoittelin ihan pienen pätkän mun häiken tekstiä, joka pitää maanantaiksi palauttaa, koska siis tää on taas, mä taisin sinne Crash-videossa vitsailla, että olipas perjantainakin vaan tunti koulua, on tää lukio niin rankkaa. Mutta siis niinku oikeastikin tässä, mulla on kyllä tässä jaksossa ihan hommaa, että siis mä silloin viime maanantaina kirjoitin se yhden aika kohtuu pitkän tekstin. Ja nyt mulla on sitten huomenna maanantaina täytyy kirjoittaa vielä toinen teksti. Me ollaan luettu joku maailmankirjallisuuden klassikko, teivos meikäläinen luki Hobbitin. Taas vaihteeksi, koska se on oikeasti aivan ihana kirja. Jos ette ole lukeneet Hobbitia, niin lukekaa, ette tule pettymään siitä. Mutta tosiaan mun pitäisi siitä kirjoittaa nyt joku teksti. Meillä oli annettu muutamia vaihtoehtoja, niin mie pohdin, että mä voisin vähän vaan niinku
kertoa mun lukukokemuksesta, koska se oli yksi vaihtoehto. Ja nyt tuota siis, tää mekaniikka on oikeasti tosi hieno tässä pelissä. Mä oon aina tykännyt tästä paljon, että siis nyt meidän pitää niinku vähän kimmotella tuota valoa tai tuota laaseria. Mä nyt sanon sitä laaseriksi, vaikka se ei välttämättä oikeasti ole laaseria. Mutta kuitenkin meidän pitää saada ohjattua se tämmösiin niinku, onkohan niinku vaan periaatteessa peilejä, joihin me ohjataan se. Ja nyt meidän pitää sitten näiden eri peilien avulla saada kompotettua se laaseri siten oikeaan paikkaan, että se polttaa tuota päätyyppiä. Tämä on kyllä siis, tämä on oikeasti ihan hirvittävän hieno mekaniikka ja mä oon aina tykännyt siitä. Ja tuota, nyt tulee dynamiittia, mä taidan juosta karkuun. Ja mä, okei, tuo viskaskin tuon automaattisesti tuota pöytää päin. Mä ajattelin, että mä olisi pitänyt itse mennä sinne. Mutta hei, nyt kun tulee pieni tämmöinen taistelumontaasi, niin mä voin pistää pelin hetkeksi pauselle ja ottaa kommentteja, koska niitä on aina tuota, niitä on aina mukava lukea. Mestari Spitta oli kommentoinut viime Jones-jakson, että hyvä video ja mikä muuten on mun suosikki Star Wars-hahmo. Oma suosikki Star Wars-hahmoni on ollut aina Qui-Gon Jinn. Sitten Norppa 11 oli kommentoinut, että hienoa settiä jälleen. Suosittelen pistämään facecamin oikeaan yläkulmaan, koska siellä ei ole mitään tärkeää. Ja sitten aina kun katsot vasemmalle alas, niin se voisi toimia. Ja joo, tuota, mun täytyy jälleen kerran tämän facecamin kanssa vähän pohtia. Mä voisin periaatteessa kokeilla jotain uutta senkin kanssa. ES-niminen käyttäjä oli kommentoinut, että itse en ikinä tajunnut, miten tuohon vikaan tasoon pääsee. Ja siinä tason lopussa en tajunnut, miten saa tuhottua sen bossin, kun ei näy mikään HP. Ja joo, nämä oli tosiaan viittauksia siihen Kristallikallon valtakunta part 3 pääbossiin, siihen Agents Palkoon. Ja siis se on kyllä totta. Mä viime jaksossa manasinkin, että se oli kyllä niin kuin minä en itse pienempänä, siis varsinkaan pienempänä en pitänyt siitä bossista. Ja täytyy sanoa, että kun mä sen siinä viime tasossa tai viime jaksossa pelasin läpi, niin ei se kyllä vieläkään mikään kauhean kiva ihan oikeasti ollut. Se ei vaan jotenkin, ei napannut yhtään. Se on haasteellisempi kuin muut bossit, ja minä olen niin huono videopelissä, että jopa tällainen lasten Lego-pelikin aiheuttaa minulle ongelmia. Ja tosiaan siis, tässä tasossa mä kans muuten muistan, että nyt siis, kun me saadaan rakennettua useampi näitä peilejä, niin meidän täytyy vähän niinku käyttää näitä, tai näitä kumpiakin peilejä täytyy siirtää eri kohtiin. Mä olin pienen niin tyhmä, että mä en tajunnut, kun tuohon tulee kohta palaamaan selvästi semmonen valo, että hahaa, siirrä peili tähän, mutta mä en pienempänä tajunnut sitä. Niin mulla kesti tässä tasossa ihan hirvittävän pitkään. Ja mä olin nähnyt sen leffan, niin mä tiesin, että ne tuota pakenee siinä niinku leffassa tosta ovesta. Niin mä muistin, että mä oon yrittänyt hakkata, että menee nyt rikki, mitä minun pitää tehdä. Ja sitten mä en koskaan päässyt ulos, kun mä en vaan tiennyt, että miten nämä peilit pitää asetella. Koska tosiaan nyt se ei tee enää tuohon tyyppiin damakea, vaan me tarvitaan toisen peilin apua tähän. Ja siis, jos nyt oikeasti katsoo, niin näissähän palaa selkeästi noin valokellot, mihin tuon pitää siirtää, mutta ei sitä pienenä ajatellut niin pitkän kaavan kautta. Minä olin pöljä pienenä. Ja nyt sitten tosiaan tuohon. Ja sitten sekinhän tässä on, että tuo pitää niinku saada alukset targettaamaan oikeaan peiliin. Eli nyt kun me saadaan se niinku osumaan mun mielestä tuohon justiinsa, niin se tuota kimmottaa sitä valoa oikeaan kohtaan. Mutta joo, nyt tulee taas heittelyä, niin otetaan lisää kommentteja. Joman Demus-niminen käyttäjä laittoi, että nyt kyllä nautitaan, kun videoita tulee niin paljon. Se on kiva, että tykkäätte paljon sitä videosta. Ari oli kysynyt, että, tai kommentoinut, että itse tein tässä toisen lukiovuoden kurssivalintoja, niin kuinka monta kurssia mulla oli? Mä itse asiassa tarkistin tuon, niin mulla on tänä vuonna yhteensä 28 kurssia. Toivottavasti mä nyt en vaan vieläkin muistan sitä lukua väärin, mutta tää alle 30 kuitenkin. Mä itse pistän taas peliin hetkeksi pausselle, että mä voin helpommin lukea kommentteja. Synix oli kommentoinut, että aivan mahtava video, vaikka facecam puuttuu ja Indiana Jones 2 on paras läpipelu. Se on hyvä, jos tuota tykkäätte. Diego Finn oli kommentoinut tai kysynyt, että mitä Lego-pelejä minä omistan. Mä olinkin tuohon vastannut, että on varmaan helpompi luetella, mitä Lego-pelejä mulla ei ole. Koska se mulla, niin kuin jos miettii, niin kaikki... Hei, mä en poistu tasosta, anteeksi. Piti painaa jatkanappia noin. Mulla on siis kaikki Wiille julkaistut Lego-pelit. Ainakin joskus on omistanut. Tällä hetkellä mulla ei ole kyllä varmaan toimivassa muodossa kaikkia, mutta tämä on ainakin omistanut kuitenkin kaikki Wiille julkaistut Lego-pelit. Ja sitten mulla siis niinku Wii Ulle mulla on paljon, että siis aina semmoset, joita mä en oo pelannut läpi. No siis Jurassic Worldin mä omistan, koska joku mun katsoja oli ystävällisesti striimissä, tuli vaan yksi yhtäkkiä lahjoitti sen. Mut sitten Lego Marvel Super Heroes 2 mie en ole pelannutkaan. Se täytyis pelata joskus lävitte. Sitten Marvel Avengers, ja mä en ole mennyt 100%, mutta sen mä oon kuitenkin mennyt läpi. Ja nyt tuo pitää varmaan muuta saada osumaan tuo laservalo niinku tänne puolelle. No niin, havaitsihan minut.
Tää on välillä tyhmää, kun tää tuota targettaa väärään kohtaan. Ai, mä pystyn ampumaan sitä, mutta se ei ota siinä välissä tietenkään damagea, okei. Okay. Jos mä nyt saisin sen osumaan tuohon, niin se varmaan on niin kyllä toimii. Mutta joo, onkohan mulla se sitten se saa... Ja siis me nyt tuossa Lego-peleillä meinaan noita Traveler's Talesin julkaisemia Lego-pelejä jälleen. Koska siis niitä aiemmin kuin Traveler's Talesin julkaisemia mie en oo pelannut tyyliin ensimmäistäkään. Mutta että ei niitä kovin montaa semmoista Lego-peliä ole, joita mie en ois pelannut, koska kuitenkin pienenä ei oikeastaan ollut muuta kuin Lego-pelejä itsellä, niin onhan niitä tullut pelattua. Ja nyt tuo ukkeli kaatuu, tää meidän koru lentää takkaan. Ja tää yrittää sitten todella hölmönä. Siinä itse tuota elokuvassa se ei ihan syöksynyt sinne takkaan, mutta se kuitenkin tosiaan otti kiinni siitä ja tuo metallia, niin ukkelilla palaa käsi. Indi yrittää käyttää vaahtosammutinta ja poltetaan samalla tää koko baari. Se ei mennyt ihan nappiin tällä kertaa, mutta eipä se mitään. Tässä on mennyt videota 12 minuuttia, niin me kerätään ainakin yksi tosa vielä mennä heti, kun on kuitenkin lukenut kommentteja lisää. Tuota. Jupe P.O. oli sanonut, että hänellä on lähikoulua vielä toistaiseksi tai lähiopetusta. Se on aina kiva. Tura Kainen oli kommentoinut, että en edes tiennyt sua aluksi, mutta kun olette tekemään Lukenkaan Lego Star Warsia ja löysin sun kanavan ja nyt oot yksi mun lempparitubetteista. Voi nuo on aina mukavia kuulla. Eku Karkki oli kysynyt, että kauanko sulla menee siihen, että julkaiset videon, kun kuvaat sen. Tosta mä taisinkin puhua jo tarkemmin viime videossa, mutta yleensä mulla siis menee niinku videon julkaisemisessa. Mulla menee se pari tuntia. Tai siis anteeksi, video uploadamisessa YouTube menee sen pari tuntia. Kuvaamisessa menee just sen verran, kun videon kuvaus kestää ja editoinnissa menee suunnilleen saman verran. Pätski oli kommentoinut, että nyt viimein vakuutuin ja tilasin sun kanava, kun on sen verran laadukasta ja mielenkiintoista sisältöä. Oi, tääkin on aina ihanaa kuulla. Joo, tosiaan muuten hei tuosta läpipelulistasta. Se oli tuolla descriptionissa ennen, mutta siis jouduin valitettavasti tekemään sillä tavalla, että poistin sen, koska siis en tiedä kuka, mutta joku pelle oli tyyliin 3 kertaa käynyt pilaamassa sen sillä tavalla, että se oli vaan kommentoinut sen täyteen Brawl Starsia ja hävittänyt kaikki muut kommentit, niin sori, en jaksa. Mä sen pari kertaa niin kuin palautin vielä takaisin vanhempaan versioon, mutta kerta sitä ei osata käyttää, niin sitten minä myös pidän sen poistettuna, että pahoittelen. Jos haluatte kommentoida mulle video tai näitä läpipeluehdotuksia, niin laittakaa ne mieluusti Discordissa. Mä tein sinne semmoisen läpipeluehdotuksia kanavan, mutta että joudutaan tekemään tämä nyt vaikean kautta. Ja Marion ihastuu tässä nyt tämmöiseen tuota apinaan, joka on oikeasti vaan huijari, ja nyt ne kidnappaa ton Marionin, koska ne tahtoo siltä sen korun. Ja nyt tämän Indin ja oliko tää Salah, tää toinen kaveri oli Salahin kanssa, täytyy tuota lähteä selvittämään. Ja tää on tää mikä toritappelu vai mikä tää ikinä onkaan täällä Kairossa, niin tää on aivan ihana. Mä oon tykännyt tästä paljon, siis tässä maailmassa on muutenkin kivoja tasoja. Ja tässä siis huomataan, että tuo Jones ei tein ole nyrkeillänsä mitään, mutta Lapio tosiaan one-shottaa kaikki vastustajat. Ja näiltä saa tosiaan poimittua näitä miekkoja, ja miekka on legit koko pelin paras osa se. Se tuhoaa kenet tahansa ykösellä, ja se ei tapa sua itseänsäkin toisin kuin ne basuukat välillä tekee. Ja sitten vielä loput kommentit täältä. Voitko olla kiroilematta videolla, voitko laittaa peliäänet kovemmalle? Tänne oli tullut Tuukalta tämmösiä. Ja tosiaan joo, siis tuo kiroilu on semmonen, että mä ehdottomasti yritän välttää sitä videolla. Pahoittelut siitä, jos joskus oikeasti kiroilen. Pyrin välttämään sitä. Joskus varsinkin väsyneenä saattaa vähän lipsahdella ärräpäitä niin sanotusti. Mä muuten pistän tämän vielä pausille tämän tason, koska nuo saa mut kiinni nuo vastustajat. Ja peliäänistä semmonen homma, että en pysty laittamaan niitä isommalle, koska jos mä pitäisin peliääniä isommalle, niin mulle tulisi tuota tekijänoikeussyytteitä siitä. Miten sulla on näin vähän tilaa, ja oli kysynyt Niilo Kankainen, ja siis pelivideot ei yksinkertaisesti kiinnosta niin paljon porukkaa, mutta siis hyvän aika mun kanavalla on melkein 400 tilaa, ja ei se ole vähän, se on ihan hirveän hieno asia. KKKK-niminen käyttäjä oli sanonut, että, tai kysynyt, että etkö sä lopettanutkaan YouTubettamista, ja tosiaan tuon YouTubettamisen lopettamisen kanssahan mulla oli siis semmoinen, että mä pidin vähän oikeastikin pidempää taukoa, tai noin 1,5 vuotta. Mä pidin viime kesänä taukoa, ja sitten mä tosiaan vaihoin tässä samalla kanavaa. Mä oon puhunut tuosta kanavan vaihosta varmasti jo ennenkin. Ei käydä sitä nyt niin pitkän kaavan kautta läpi, mutta siis pääasiassa siinä oli se, että kun se mun vanha kanava oli niin hirvittävän, se oli niin huonosti ja epäloogisesti järjestelty, eikä siinä ollut niinku mitään oikeaa selkeää linjaa, että siellä oli yhtenään Minecraft-tutoriaaleja, sit siellä olikin yhtäkkiä pelivideoita, sit sinne meidän tulee jossain välissä jotain vlogivideoita, niin se ei vaan niinku, se, toki se oli niinku pääasiallisesti pelikanava, mutta se tyyli ei vaan ollut semmonen, ja
osa mun vanhoista videoista on niin syvältä, että mä en legittaa pitää niitä siellä. Ja sitten kun mä en enää tiennyt itsekään, mistä pelistä mä oon tehnyt läpipeluun, mulla ei ollut mitään materiaaleja tallessa. Se oli tosi huonosti niin kuin järjestelty. Mä olin itse organisoinut kaikki asiat siellä tosi huonosti ja se vaan niinku tuli mulle niin epälooginen ja hankala ylläpidettävä kanava, koska ei oikein tiennyt, mitä sisältöä sinne olisi enää pitänyt tehdä, niin oli vaan helpompi, että ja siinä välissä, kun mä lopettelin sitä mun Larenolla 3 kanavaa, niin mulla oli oikeasti niin kuin motivaatio sisällön tuottamiseen muutenkin ihan lopussa kaikkien teknisten ongelmien sun muiden vastaavien takia. Mutta siinä sitten pidin kesän verran taukoa, ja nyt taas oikeasti on todella hyvä fiilis nauhoitella videoita, ei mitään hätää siihen suhteen. Ja tätä kanavaa en ole kyllä lopettamassa, että kyllähän sitä niin kuin oli siinä kesänkin aikana jo oikeasti aika kova ikävä, koska nämä pelivideot on semmoinen, että mä oon tehnyt näitä tosi pitkään ja kyllä tää on mulle niin kuin paras harrastus ihan ehdottomasti. YouTube on kuitenkin, tää on tosi vapaa muutosta, kukaan ei ole sanomassa, että mun pitäisi uploadaa video vaikka keskiviikkona 5:00 siinä, missä joku menee siihen aikaan jalkapallotreeneihin. Noin niinku kuvitteellisesti siis, että mä saan täysin itse päättää omat aikataulut, mä saan nauhoittaa just niitä videoita ja just silloin kun mä itse haluan. Toki tää kanava nyt on pelikanava, niin pelivideoissa pysytään, mutta noin niinku kuitenkin. Ai niin, tässä on muuten hauska, että siis Joneshan pelkää niissä leppoissa käärmeitä kuollakseen, niin se on kanssa tehty hyvin tähän tuota peliin, että tässä on parissakin kohtaa silleen, että tulee käärmeitä ja sitten ne pitää käydä kurmuttamassa jollain toisella tuota hahmolla kuin Jonesilla. Ja sitten tässä on pari muutakin semmoista tuota kohtaa, että tietyt hahmot pelkää jotain tiettyjä eläimiä, niin kuin vaikka se Matt pelkää skorpioneja ja periaatteessa kaikkia mahdollisia hyönteisiä. Se, joka oli niissä kristallikellon valtakunta-episodeissa, niin sitä ei sitten voi taas käyttää tietyissä kohtaan tiettyjä tasoja. Ja hei, nyt tulee tämmöisiä kamelivastustajia. Noita mun mielestä täytyy eka viskata miekalla, ellei mä ihan väärin muista. Joten tehdäänpä sillä tavalla, että survotaan miekka sinuun, ja nyt tuo tulee ulos tuo ukkeli tuolta. Ja nuo pystyy jotenkin mystisesti suojaamaan tuolla pyssynänsä. Okei, no mäpä otan täältä ihana tuo Jonesin tuommoinen potku aina, vaan se ei tehnyt yhtään mitään, kun tuo ei menettänyt henkeään. Mä en tiedä, mitä nämä palkkasoturit, mä sanoin nyt ninjoiksi aina ennen, vaikka ne ei taida ihan olla ninjoja. Niin tuota, sinä nyt ekaksi pois päiväjärjestyksestä, noin. Ja sitten mä pystyisin tällä kamelilla, pystyy vetämään tuon toisen kamelin ratsastajan pois tuolta. Mutta joo, ja nyt sitten pitää näitä ihan perusvastustajia kurmuttaa. Ottakaas, mä hörppään taas vettä tähän väliin. Hirvitys, kun kurkku meinaa kuivaa. Se on aina aamusta nauhoittaessa, että kun ei ole ääni ihan vielä niin niinku avautunut kuin sitten iltapäivästä tai illasta, niin täytyy hörppiä vettä enemmän, että jaksaa. Mutta niin tosiaan, sitä kanavan tilaajamäärästä. Mä sanoinkin jo, että mulla on siis 400 tilaajaa menossa ihan kohta täyteen, mikä on aivan älytöntä. Niin tuota, mä puhuin, että mä olisin tehnyt jonkunlaisen videospesiaalin tavallaan itselleni. Että siis mä sitä mietin, että olisin tehnyt My Day-videon. Mä aloin itse asiassa jo yksi päivä nauhoittamaan sitä, mutta sitten mä vaan totesin, että siis mä en oo semmonen ihminen, joka oikeasti jaksaisi niinku millään tehdä My Dayta. Siis mun elämässä ei tapahdu mitään mielenkiintoista, koska siis legit mun päivät koostuu siitä, että mä teen kouluhommia, eli istun tietokoneella kirjoittamassa tekstejä, mikä ei ole kovin kiinnostavaa katsottavaa, tai vaihtoehtoisesti käyn kävelemässä, tai vaihtoehtoisesti kuvaan videoita, ja ne kaikki te pystytte näkemään. Et siis jos mulla joku päivä on jotain mielenkiintoisempaa, tai sitten siis jos mä käyn kaverinkaan, niin en mä tietenkään siellä viitti ruveta nauhoittamaan. Että ei niinku semmoista helposti nauhoitettavissa olevaa kiinnostavaa sisältöä ei vaan ole, mitä mun päivässä tapahtuisi. Että tosiaan, jos mä joskus teen jotain mielenkiintoisempaakin päiväaikana, niin toki mä silloin voin nauhoittaa tuota itse noita My Day-videoita, mutta ainakaan näillä näkymin en. Ja nyt otetaan muuten kyllä tämmönen musta miekka, koska tää on huomattavasti siistimmän näköinen. Mä aina muistan pienenä, kun mä luulin, että näitä vastustajia, mä en tiedä mitä nämä on nimeltään, niin näitä vastaan täytyy taistella tuolla mustan värisellä miekalla, koska niillä oli tuo musta turbaani. Mutta joo, se olisihan niitä vastaan voinut taistella ihan sillä normaalillakin miekalla. Ja tää on niin ihana tää miekka-animaatio, kun siinä ei ole välillä mitään järkeä. Ja sitten joskus tää lukittaa ihan väärään hahmoon. Ja tää on kanssa semmonen taso, jossa sulla pystyy olemaan niinku joku 100 miljoonaa asiaa kannossa yhtä aikaa. Se on varsin huvittavaa. Mutta joo, tosiaan siis vielä tuosta spesiaalivideo-hommasta, niin kyllä mä oon miettinyt, että mä niinku jonkun sortin spesiaalivideon ehkä tekisin. Mä pohdin jonkunlaista Q&A:ta, joten kertokaa toki, jos teillä on jotain ideoita. Jos teillä on joku semmonen tietyn tyylin vähän ehkä normaalista poikkeamampi video, jonka te tahtoisitte nähdä, niin kommentoikaa tuonne alas. Mä voin kyllä yrittää nauhoittaa. Ja mä oikeasti hyppäsin just alas tuolta, voi hyvänä aika. Mutta joo, sellaista tänään. Nyt käydään tuhoamassa vielä nuo viimeisetkin
viimeisetkin vastustajat tuolta. Nyt kun nää, nää ei tuu suoraan päin, niin nää on ehkä helpompi saada pois päiväjärjestyksestä. Sinä kaadut siitä noin ikään. Ja siis tää on huvittavaa, että kun näiltä niinku yhden miekan vetää pois, niin niiltä yhtäkkiä löytyy tuolta selästä toinen miekka. Mutta joo, siitä saatiin heittää tähän taso lävitte. Kaikki viholliset on kurmutettu. Ja nyt tulee tää yksi Indiana Jonesin klassikko kohtauksista. Että täällä keskellä toria on tämmönen tyyppi, joka haluaa haastaa meidät miekkailuun. Esittelee kaiken maailman miekkailuskillsejä. Ja Jones on silleen, että... Ja siis tää on taas mukautettu elokuvasta. Oikeastihan Jones vaan otti ja ampui sen ensimmäisellä lyönnillä. Tai siis tuo niinku heiluttelee miekkaa, siis Jones tulee kattoa muualle ja ampuu pistoolilla ja se kaatuu siihen se kaveri, mutta tässä se tyrmättiin banaanilla. Ilman lapsiystävällisempi toteutus, mutta eipä se haittaa mitään. Ja joo, hei tuota, tässä välissä kun me saatiin kaksi tasoa tätä Lego Indiana Jones läpipeluutta taas eteenpäin, niin voitaisiin lopettaa tämä jakso tähän. Kiitti kovasti kaikille, että katsoitte tämän videon. Jos piditte, niin jättäkää videolle tykkäys ja jakakaa eteenpäin, jos haluatte, että muutkin tykkäisivät näin päin pois. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuteen saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!